jotka luottavat epäjumaliinsa. Hän osoitti, että jo kaikki pakanat ovat ilman puolustusta, ja Jumala on ilmoittanut heille itsensä. Asuvat he missä vaan, milloin vaan, kuka tahansa, Jumala on ilmoittanut itsensä niin, että ihmiset voisivat hänet löytää, jos haluaisivat. Ainakin tietäisivät, että hän on olemassa. Toisen luvun alussa hän tekee sen saman kunniallisille ihmisille, tavallisille kunnon virtasille, jotka ei ole koskaan ketään tappanut, eikä suuremmin valehdellutkaan, mitä nyt joskus on tullut joku valvonen valhe sanottua, mutta joka tavallinen kunnon virtainen on naapureita parempi, yleensä aina, ne kun ei tiedä, miten lapsia kasvatetaan, eikä muutenkaan tiedä niin kuin elämästä oikein mitään, mutta niitä pitää ymmärtää kuitenkin, mutta tavallinen kunnon virtainen osaa kaiken omasta mielestään parhaiten. Ja hän luottaa ennen kaikkea korkeaan moraaliin. Se on tämän luvun menu oikeastaan, tämän kerran menu meillä. Luvun lopussa saman kokevat uskonnolliset ihmiset, joiden turvana on uskonnolliset riitit ja lakivanhurskaus. Se, että minä teen oikein, minä noudatan uskonnollisia riittejä, niin se riittää, että minulla on se, mitä tarvitseekin. Vaikka Paavali osoittaa sanansa juutalaisille tuossa luvun lopussa, niiden kohteena on kaikkien ihmisten kaikenlainen oma yritys kelvata Jumalalle kaikkina aikoina. Kaikkien kulttuurien piirissä on ihmisiä, jotka pyrkii Jumalan tai jumalien yhteyteen oikeiden menetelmien, riittien, korkean moraalin tai uskonnollisen nuhteettomuuden avulla. On sitten mikä kulttuuri tahansa, niin siellä on aina ihmisiä, jotka pyrkii näillä avuilla Jumalan tai jumalien luokka. Ja on eri asia tietää pahuutensa kuin kohdata sen. Meillä on taito luonnostaan pujahtaa Jumalan sanojen alta. Me ollaan, tai ihminen on semmoinen, että se on niin kuin märkä saippuapala Jumalan kämmenten välissä. Mitä enemmän Jumala puristaa, niin sitä varmemmin se märkä saippuapala lurpsahtaa sieltä Jumalan kämmenten välistä. Me ollaan luonnostaan semmoisia. Ja Jumala tekee paljon työtä, että hän saisi pysymään meidät kämmenten välissä hänen työpöydällään. Kyllä se sama taipumus on ristityilläkin, ainakin omalla kohdalla. Mutta Jumalan armoa on, että me saamme olla hänen työpöydällään armahdettuna ja rakastettuna. Se on pakko ottaa, kun tätä ensimmäistä, toista ja kolmatta lukua lukee, niin jos se lukee ilman sitä, että omistaa jo kolmannen luvun omalle kohdalle, niin mä en taho jaksaa sitä. Mä ahistun aina, kun mä luen toista lukua varsinkin, jos en mä muista, että mä oon sovitettu. Ja Jeesus on vastaus siihen. Ilman sitä ei jaksa lukea toista ja ensimmäistä ja kolmannen luvun alkua. Apostoli vaihtaa tietoisesti persoonan muotoa ensimmäisen ja toisen luvun välillä. Kun hän puhuu pakanallisista yrityksistä saavuttaa Jumala, niin hän käyttää monikon kolmatta persoonaa he. Mutta kun hän puhuu itsensä luottavalle juutalaiselle tai tavalliselle kunnon virtaselle, hän käyttää yksikön toista persoonaa sinä. Sitten kolmannessa luvussa hän puhuu meistä. Se on ihan tietoista. Eli hän vetää ensin maton pois pakanoiden alta, sitten tavallisen kunnon virtasen alta ja sitten uskonnollisen virtasen alta. Ja mennään tekstiin. Moraalinen ihminen ilman puolustusta. Katsotaan, mitä tämä sanoo. Nämä yleensä toimii nämä vehkeet ennen, no niin, no nyt, ennen tilannetta ja sitten tilanteessa ne ei toimi. Moraalinen ihminen ilman puolustusta. Millainen on moraalinen ihminen? Paavali kirjoittaa näin.
Sen tähden minä, sinä, oi ihminen, et voi millään itseäsi puolustaa, olitpa kuka hyvänsä, joka tuomitset. Sitä mistä toista tuomitset, siihen sinä itsesi syypääksi tuomitset, koska sinä, joka tuomitset, teet samoja tekoja. Moraalisella ihmisellä on korkeat ihanteet. Hän tahtoo noudattaa niitä myös käytännössä. Hän tahtoo noudattaa. Hän on omasta mielestään oikeudenmukainen ja vastuuntuntoinen ja on siitä erinomaisen tietoinen myös kaiken aikaa. Hän on vähän parempi. Hän on yhteiskunnan tukipylväs. Ja hän pitää itseään muita parempana esimerkiksi rotunsa tähden tai ulkonäkönsä tähden tai älykkyytensä tähden. Tai hän on muita parempi luonteensa tähden, tai korkean moraalinsa tähden, tai koulutuksensa tähden. Onhan hänellä sentään akateeminen koulutus. Sillä voi jo sanoa aika paljon, eikö vaan? Onhan asemansa tähden hän on muita parempi. Hän on työjohtaja. Tai jopa sitten ihan siellä toisella puolella ruokalaa syömässä. Hän on muita parempi omaisuutensa tähden. Vähän enemmän perämyttää. Ja silloin voi jo sanoa. Ja hän on muita parempi perheensä taustan tähden. Hän on muita parempi omien lastensa koulutuksen tähden. Kaikesta löytää semmoisen syyn, että voi, jos voi sanoa toisin. Hän vertailee itseään toisiin itse valituin mitoin. Hän vaatii toisilta vieläkin enemmän kuin itseltään. Ja hyväksyy itsessään semmoista, mitä hän muissa tuomitsee. Näppäätkö siitä jo, vaikka tämän nuolesta, oikein puolimmasta nuolesta. Siitä. Mä voin pyytää sinua tekemään sitä. Kiitos. Moraalinen ihminen luottaa omaa hyveellisyytensä, myös suhteessa Jumalaan. Hän puolustautuu syyllisyyden edessä jollakin hyveellä. Että jos esimerkiksi pyhäkoulussa tai rippikoulussa on opetettu, että ei saa valehdella, tai ei saa varastaa, tai ei saa tehdä huorin, niin moraalinen ihminen sanoo, no onhan mä jotain tehnyt, mutta mä en ole tehnyt huoria. No en mä kuitenkaan varastanut, vaikka vähän onkin valehdellut. Mutta, eli hän löytää sen puolustuksen siitä, että hän niillä muilla hyveillä koittaa kompensoida, korvata sitä, mitä hyveissä muuten puuttuu. Hän puolustautuu syyllisyyden edessä jollakin toisella hyveellä. Ja Paavalin mukaan tämmöisen ihmisen oma elämä, luonnollinen syntisyys, puhuu hänen hyveellistä omakuvaansa vastaan. Kenelläkään ei pitäisi olla varaa tuomita toista semmoisesta, mihin itse syyllistyy. Sen sanoo meidän terve järki ja myös meidän omatunto, joka ei aina ihan totta puhukaan, mutta sen se sanoo. Mikä toi on sanomaan, kun se itse tekee noin? On sillä otsaa tämmöisistä asioista sanoo, ja kuitenkin itse se tekee noin. Moraalinen ihminen kompensoi omia puutteitaan jollakin hyveitä. Ja se ei ole kauhean kaukana kyllä meistäkään. On pakko sanoa. Luonnostaan se on aika lähellä. Ja siinä Jumala yrittää meitä kovasti kouluttaa. Mä tunnen muutamia miehiä, jotka on tuominut jonkun tutun avioeron hyvin voimakkain sanakääntein. Hyvät ystävät, mä muutamia kavereita, joiden hyvin läheinen kaveripiiri oli yhteen aikaan. Ja siinä yhdellä kaverilla tuli avioero, ei vain tullut avioero, vaan hän erosi vaimostaan. Ja yksi meistä ampui niin kovilla kuin vaan voit. Kuinka se saattoi? Eikö se tiedä, että se on synti? Meni muutama vuosi, niin hän itse erosi. Ja usein tuomitseminen onkin sitä rajumpaa, mitä enemmän asian kanssa itse kipuilee. Se vaan on niin.
palaan tähän myöhemmin uskonnollisen ihmisen kohdalla. Paavali jatkaa. Että Jumala tuomitsee totuuden mukaan. Me tiedämme, että Jumalan tuomio on totuuden mukainen niille, jotka sen kaltaisia tekevät. Vai luuletko ihminen sinä, joka tuomitset niitä, jotka sen kaltaisia tekevät, että, ja itse samoja teet, että sinä vältät Jumalan tuomio? Jumala edessä tuomitaan Jumalan ilmoituksen, totuuden, Jumalan sanojen perusteella, ei omien olettamusten tai luulujen perusteella. Ja tämä tieto olisi pitänyt olla kaikkien tajunnassa jo Mooseksen lain perusteella. Ja kuitenkin moraalinen ihminen on taipuvainen kuvittelemaan Jumalan toimivan hänen kohdallaan poikkeuksellisella tavalla. Ja huomioi hyvän tahdon riittävän perusteeksi armahtaa ihminen tai hyväksyä ihminen. Eli me, jos me olemme moraalisia ihmisiä, mä uskon, että jokainen on ollut moraalinen ihminen syvimmältään ennen uskoon tuloa. Ainakin herätyksen tilassa. Niin kuin syvällä tavalla. Niin kuin sanoin, me kaikki ollaan tähän edelleen taipuvaisia, mutta ihmisen on merkillinen taito kuvitella, että minä olen poikkeustapaus. Kyllähän se Jumala tuon ukon kohdalla tosissaan on, mutta ei minun kohdalla. Tai kyllä Jumala tuon vaimon tietysti luokalle ottaa, mutta minä pääsen vähän vähemmällä, kun minulla on sitä, sitä ja sitä ja sitä ja sitä. Meitä ei kuitenkaan tuomita sen perusteella, mitä saarnaaja sanoo, tai pappi sanoo, tai opettaja sanoo. Ei sen perusteella, mitä kaveri sanoo, tai aviopuoliso sanoo. Se on hyvä muistaa. Meitä ei tuomita sillä perusteella, mitä viimeksi lukemamme kirja sanoo, tai mitä television asiantuntija sanoo, tai yleinen mielipide. Meitä tuomitaan sen perusteella, mitä Herra sanoo. Ja jos joku kuulee minun sanani, sanoo Jeesus, eikä niitä noudata, niin häntä en minä tuomitse, sillä en minä ole tullut maailmaa tuomitsemaan, vaan pelastamaan maailman. Joka katsoo minut ylön, eikä ota vastaan minun sanojani, hänellä on tuomitsijansa. Se sana, jonka minä olen puhunut, se on tuomitseva hänet viimeisenä päivänä. Mekin saatamme luulla, että Jumala arvioi meidän elämäämme jollakin muilla perusteella, mutta hän arvioi sitä Jumalan sanan perusteella. Kolmanneksi puhuessaan tuomiosta, Paavali sanoo näin, että Jumala tuomitsee kartutetun vihan mukaan. Vai halveksitko hänen hyvyytensä ja kärsivällisyytensä ja pitkämielisyytensä runsautta, etkä tiedä, että Jumalan hyvyys vetää sinua parannukseen? Kovuudellasi ja sydämesi katumattomuudella sinä kartutat päällesi vihaa, vihan ja Jumalan vanhurskaan tuomion ilmestymisen päiväksi. Mitä tarkoittaa, että Jumalan hyvyys vetää sinua parannukseen? Onko se niin, että toisia Jumala houkuttelee niin kuin kultalusikalla ja hopealusikalla ja toiset saa heti ruoskaa? Onko se niin, että toisia vedetään hyvällä ja toisia vedetään pahalla? Mä en usko, että tämä tarkoittaa sitä. Merkitys ymmärtääkseni on tämä, että Jumala on niin hyvä, että hän taivuttelee ihmisiä parannukseen. Jumalan hyvyys, koska Jumala on hyvä, siksi hän kutsuu ihmisiä kääntymykseen. Hyvyydessään hän on valmis näkemään suunnattomasti vaivaa rakastaakseen meidät itselleen. Siitäkin huolimatta, että me emme paljon muuta tee kuin panemme hanttiin. Eli Jumala on niin hyvä, että hän vetää meitä rakkaudellaan luokseen. Ja usein puhutaan Jumalan mustista ja valkoisista köysistä. Vanha kansa puhui, että Jumala vetää meitä mustilla köysillä ja Jumala vetää meitä valkoisilla köysillä. Ja se saattaa
niin kuin äsken sanoin, niin saattaa joskus tuntua siltä, että toisia vedetään vain valkoisilla köysillä. Mutta jos katsot niitä köysiä lähempää, niin se on paljon mustia säikeitä. Ja taas niissä mustissa köysissä, niissä on paljon valkoisia säikeitä. Jumala on niin hyvä, että hän vetää meitä tavalla tai toisella luokseen. Ja mun mielestäni hän vetää usein mustilla köysillä, jossa on paljon valkoisia säikeitä. Itse asiassa sitten jälkeenpäin se koko köysi näyttää ihan valkoisemmalta. Paavalin mukaan Jumalan hyvyyden halveksimista on Jumalan hyvyyden halveksimista, jos ihminen ei vastaa hänen rakkautensa kutsuun. Jumala kutsuu ja kutsuu ja kutsuu tavalla tai monella tavalla, niin on hänen rakkautensa halveksimista, ettei vastaa siihen kutsuun. Meille on luonnostaan vaikea ymmärtää vaikeuksia vetävän meitä Jumalan luokse ja hänen itsensä olevan niiden takana. Ja Jumalan hyvyys saatetaan ymmärtää niinkin väärin, että koska Jumala on ollut hyvä minua kohtaan, niin ei hän minua tuomittu. Me ollaan mestareita löytämään syitä, miksi me ollaan poikkeustapauksia. Ja väitän, että jokainen ihminen on tässä mestari. Mutta ajallinen siunaus ei ole tae Jumalan hyväksynnästä. Vaikka olisi kuinka hyvin mennyt ajassa ja vaikka naapurilla menisi kuinka hyvin, ei Jumala sitä sen takia hyväksy, että sillä menee niin hyvin. Tai eikä se ole merkki siitä, että Jumala sen hyväksyy, että sillä menee niin hyvin. Sen sijaan Jumalan hyvyyden ja pitkämielisyyden, otetaan vielä vähän taaksepäin. Sen sijaan Jumalan hyvyyden ja pitkämielisyyden väärinkäyttö kartuttavat ihmisen päälle Jumalan vihaa. Tässä piti olla semmoinen prosentti. Ai joo, ilman koska me ollaan nappakko siitä. Juu, kiitos. Jumalan hyvyyden ja pitkämielisyyden väärinkäyttö kartuttaa ihmisen päälle hänen vihaansa. Tämä on raju, tämä on hirveän raju sanapaha. Siis todella raju. Mitä enemmän ihminen vastustaa rakastavan Jumalan kutsua, sitä enemmän vihan korko kasvaa. Ja kerran perillä se rangaistus on oleva sitä suurempi, mitä suurempaa paloa vastaan ihminen on taistellut. Mitä suurempaa valoa ihminen vastustaa, sen suuremman pimeyden valtaan Jumala hänet kerran luovuttaa. Kerran ikuiseen eroon Jumalasta pimeyteen, joka on toisille vielä pimeämpää kuin toisille. Ja joskus ajatellaan, että Jumalan oikeudenmukaisuus loppuu kadotukseen ja taivaaseen, mutta ei lopu. Missään kohtaa Raamatussa ei sanota, että taivas olisi samalla. Taivassa ei olisi asteita, ettei siellä voisi olla lähempänä Jeesusta toiset kuin toiset. Se liittyy Jumalan oikeudenmukaisuuteen. Se on kaikille taivas. On valtavaa olla, vaikka kuinka kaukana siitä keskipisteestä, jos on taivaassa. Numella Leifin kanssa me usein todetaan, että me ollaan kyllä niin kaukana sitten Kristuksesta, mutta kyllähän tuntee meitä ja me vilkutetaan hänelle kaiken aikaa. Hän rakastaa meitä ja me olemme hänen yhteydessä, mutta kyllä sillä on moni mummo ja pappa paljon lähempänä. Joka tapauksessa myös kadotuksessa on asteita Jumalan oikeudenmukaisuuden perusteella. Ja pelkästään inhimillinen oikeudenmukaisuus sanoo, että Hitler ei voi olla samassa paikassa kuin se tavallinen kunnon virtanen tuosta naapurista. Mitä enemmän ihmisille on annettu, sitä enemmän häneltä vaaditaan, Luukas 12 ja 48. Ja Paavali ei pysähdy vieläkään. Tässä vaiheessa minulle tulee yleensä jo surupuselma, että tekisi mieli hypätä kolmanteen lukuun, mutta ei hypätä. Minä loppuun, karmean loppuun asti. Jumala tuomitsee tekojen mukaan. Hänen, joka antaa kullekin hänen tekojensa mukaan, niille, jotka hyvässä työssä kestävinä etsivät kirkkautta ja kunniaa ja katoamattomuutta iankaikkisen elämän, mutta niiden osaksi, jotka ovat itsekkäitä
eivätkä tottele totuutta, vaan tottelevat vääryyttä, tulee viha ja kiivastus. Tuska ja ahistus jokaisen ihmisen sielulle, joka pahaa tekee juutalaisen ensin ja sitten myös kreikkalaisen, mutta kirkkaus ja kunnia ja rauha jokaiselle, joka tekee sitä, mikä hyvää on, juutalaiselle ensin ja sitten myös kreikkalaiselle. Jumalan edessä raskauttavin tuomioperuste ovat ihmisen elämänsä aikana tekemät tai tekemättä jättämät teot. Ja Jumalan laki on hyvin armoton ja lahjomaton. Se ei tunne poikkeuksia, se puhuu hyvin selvää kieltä. Se, jonka vaikuttimet, asentit ja teot ja pyrkimykset ovat oikeat, saa palkkioksi aivan varmasti iankaikkisen elämän. Tosin ei ole kyse vain hetkittäisestä lain noudattamisesta, vaan kestävästä elämisestä 100-prosenttisesti Jumalan hyvän tahdon mukaan. Hurskas elämä saa arvoisensa palkkion ikuisuudessa, kirkkauden, kunnian ja rauhan. Tässä Paavali maalaa hyvin kirkkaasti eteemme oikein tekemisen pelastustien. Jos näin teet, varmasti pelastat. Sitä hän tekee. Hän sanoo sen näin. Sen sijaan se, jonka vaikuttimet on itsekään, tulee lähelle. Ja joka ei noudata totuutta, vaan vääryyttä, kohtaa Jumalaa kiivaan vihan, tuskan ja ahistuksen lopulta kadotuksen. Tässä ei määritellä pahan tekemisen määrää tai laatua. Eikä tässä ole eroa juutalaisen tai pakanan välillä, vaan jos olet elänyt Jumalan tahdon mukaan, et ole elänyt 100-prosenttisesti, niin huonosti käy. Pelastus on armosta, tuomio on teoista, vertailukohtana itse Jeesuksen teot ja hänen vanhurskas elämänsä. Paavali ei jätä tätä ihan tähän, vaan sitten se sanoo seuraavaa. Jumala tuomitsee puolueettomasti, sillä Jumala ei katso henkilöä, sillä kaikki, jotka ilman lakia ovat syntiä tehneet, ne myös ilman lakia hukkuvat, ja kaikki, jotka lain alaisina ovat syntiä tehneet, ne lain mukaan tuomitaan. Sillä eivät lain kuulijat ole vanhurskaita Jumalan edessä, vaan lain noudattajat vanhurskautetaan. Sillä kun pakanat, joilla ei lakia ole, luonnostaan tekevät, mitä laki vaatii, niin he, vaikka heillä ei lakia ole, ovat itse itsellensä lakia, osoittavat, että lain teot ovat kirjoitetut heidän sydämiinsä, kun heidän omatuntonsa myötä todistaa ja heidän ajatuksensa keskenään syyttävät tai myös puolustavat heitä. Jumalan edessä ei ole suhteita. Hän on oikeudenmukainen kaikille, tai siis kaikilla on samat suhteet. Jumalan laki on kaikille sama. Jumalan vanhurskaus vaatii täydellisyyttä. Ei riitä, että kuulee Jumalan lakia ja vieläpä tahtoo noudattaa sitä. Laki edellyttää sen täydellistä noudattamista. Jos ihminen ei täytä lakia, hänet tuomitaan kadotukseen. Tuomioperusteita on riittävästi jokaisen ihmisen tuomitsemiseksi. Meidät tuomitaan sen valon mukaan, jonka olemme saaneet. Siltä, jolle on paljon annettu, siltä paljon vaaditaan. Ja jos ajatellaan, että me eletään Suomessa, jossa on ollut herätyksiä ihan yhtenä, jossa on raamattuja joka hyllyssä 10 kappaletta, joka kodissa, tai ainakin 2 kappaletta. Vaimon raamattu ja miehen raamattu pahimmassa tapauksessa, koska se on siitä toisesta avioliitosta, mutta kuitenkin niin raamattuja on. Ja meidät tuomitaan sen valon mukaan, mikä me olemme saaneet. Moni suomalainen on käynyt pyhäkoulussa ja rippikoulussa ja on kuullut paljon evankeliumia. Kirkossa on käyty ainakin jouluna ja pääsiäisenä. Pakanoiden kohdalla tuomioperusteena ovat yleinen ilmoitus, omatunto
ja Jumalan hyvyys. Juutalaisten tuomioperusteina ovat yleinen ilmoitus, omatunto, Jumalan hyvyys ja Mooseksen laki. Nämä on kaikki tuomioperusteita, nämä ei ole armahdusperusteita. Eli pakanat meidät tuomitaan yleisen ilmoituksen, sen luontokirkon, metsäkirkon perusteella, missä Jumala puhuu, että hän on olemassa. Me tuomitaan meidän oman tunnon perusteella ja Jumalan hyvyyden perusteella, jota hän on meidän vuodattanut. Juutalaisilla on tämän lisäksi vielä Mooseksen laki raskauttavana tuomioperusteena. No onko kaikilla omatunto, kun Paavali ottaa tähän yhtäkkiä käsitteen omatunto? Onko kaikilla ihmisillä kaikkialla maailmassa omatunto? On. Luonnollinen moraalilaki osoittaa, että kaikilla on omatunto. Jokainen ihminen arvottaa jonkin asian oikeaksi ja vääräksi. Omatunto ei ole semmoinen autonominen yksikkö, semmoinen tyhjiö meidän sisimmässä, joka aina puhuu oikein. Vaikka useimmilla ihmisillä se antaakin suuntaviittoja vaikkapa toisen kunnioittamiseen ja rakastamiseen ja ymmärtämiseen ja hyväksymiseen ja sietämiseen, niin se ei puhu aina oikein. Siihen vaikuttaa ympäröivä kulttuuri, lähiympäristö ja arvomaailma. Siihen vaikuttaa televisio. Siihen vaikuttaa ne televisiosarjat, joita me katsomme, ne elokuvat, joita me katsomme. Siihen vaikuttaa ne kirjat, joita me luemme. Siihen vaikuttaa se, mitä meillä koulussa opetetaan. Siihen vaikuttaa se, mitä meidän työväenopiston kursseilla opetetaan. Omatunto ojentautuu aina jonkin ulkoisen ohjeiston mukaan, jonka ihminen sisäistää. Omatunto ei ole semmoinen autonominen ääni, joka puhuu aina totta, vaan omatunto venyy ja paukkuu ja paatuu. Täällä ajassa omatunto voi tahraantua, venyä ja paatua. Ja siksi siihen ei voi luottaa erehtymättömänä totuudella. Toi kuva on tuossa sen takia, että John Bunyan kirjoitti kirjassa Pyhä sota, kristityn vaelluksen jatko-osa. Tuossa kirjassa Pyhä sota hän kirjoittaa ihmisen sydämen kaupungista, jossa tapahtuu vallankumous ja vihollinen saatana pääsee sinne ihmisen sydämen kaupunkiin korvaportin kautta. Mutta iso syy siihen on, että kaupungin pormestari, herra Omatunto, on tullut mielisairaaksi. Hän on yksin korkeassa tornissaan ja yöllä hän huutaa kauhuissaan, koska hänen mielensä on häiriintynyt. Päivällä hän on niin kuin ei mitään olisikaan ja kaikki on hyvin, mutta yöllä hän on ihan kauhuissaan. Ja tämä herra Omatunto on aina juovuksissa. Ja hänen sanansa ei voi luottaa. Ja niinpä saatana pääsee sinne ihmissydämen kaupunkiin siinä Pyhä sota -kirjassa ja pääsee korvaportin kautta. Ja silmäportista se ensin yrittää, mutta korvaportista se pääsee. Koska herra Omatunto on niin juovuksissa, ettei sen sanaa voi luottaa. Koska meidän omatuntomme täällä ajassa pyrkii juopumaan, me tarvitaan ulkoinen ohjeisto, Jumalan sana, jonka mukaan me ohjaamme meidän omatuntomme. Siihen ei riitä kaverin sana tai vaimon sana tai miehen sana tai television asiantuntijan sana. Jumalan sanan ohjaamana meidän omatuntomme puhuu oikein ja varoittaa oikeista asioista ja väärästä elämästä. On hirveän tärkeää, että me ei synneillämme vaienneta oman tuntomme ääntä. Nimittäin synti on semmoinen asia, että se on kuin pumpulia.
joka tukkii meidän oman tuntomme kello. Meillä oli aikoinaan meidän kotona, kun lapset oli pieniä, meillä oli 4 lasta ja ne oli pieniä, ja me saatiin edullisesti ostettua semmoinen Nissan Caravan, Japanista tuotu auto, jossa oli oikealla puolella ratti. Ja niin kuin kaikissa Japanista tuodussa autossa siihen aikaan, siinä oli myös niin sanottu autoilijan omatunto. Pieni äänimerkki siellä konepellin, tai mikä se on se? Kojelaudan alla, kiitos. Ja se soi aina, kun autolla ajoi yli 106 kilometriä tunnissa. Ja voitte kuvitella, kun mä yritin, meillä oli 4 lasta takana ja vaimo vieressä, ja mä yritin ohittaa jotain rekkaa. Niin se kello rupesi soittaa, kilkattaa se auto oli, siellä oli 4 omatuntoa takana. Ja yksi omatunto vieressä tässä vielä lisäksi. Koska sanoi, isi ajaa liian lujaa, isi ajaa liian lujaa, isi ajaa liian lujaa. Mä sanoin, olkaa hiljaa, mä en päädy tämän rekan ohi muuten kuin ajamalla. Niin vähän niin kuin, Suomen lain mukaan tässä saa ajaa 120. Mutta sitten myöhemmin, se autoilijan omatunto, meillä oli se varmaan 10 vuotta tai lähemmäksi sen verran, niin myöhemmin se rupesi hiljeneen se kello. Niin, että mä en oikein kuulu sitä, kun auto oikein kovaa meni. Siihen tuli pölyä ja kaikkea muutakin tahmaa varmaan eteen. Ja niin mä sitten voi hyvällä omalla tunnolla ajaa liian kovaa. Tai siis Suomen lakien mukaan. Meillä on sama juttu. Meidän omatunto on kuin pieni kello meidän sisimmässä, ja joka kerta kun me tehdään tietoisesti syntiä, se tukkii sitä omatuntoa pumpurilla. Niin, että se omatunto ei enää soikkaa. Vai ootko huomannut? Oot aikaisemmin tehnyt hyvällä omalla tai huonolla omalla tunnolla väärin. Oot tehnyt jotakin todella väärin ja sulla on ollut todella paha omatunto. Kun oot tehnyt useamman kerran, ei sulla ollenkaan niin paha omatunto enää tehdä sitä samaa. Tai jos ajatellaan sitä, miten tämä meidän yhteiskunta tai meidän ympäristö vaikuttaa. 30 vuotta sitten me oltaisiin millään tavalla voitu katsoa televisiosta sellaisia asioita, kun me katsotaan nyt ilman, että mikä herää. Me totumme siihen, että joka sarjassa on samaa sukupuolta oleva pari, eikä se enää häiritse meitä niin kuin aikaisemmin. Eikä vain enää, että se on niin kuin sarjassa, vaan se on niin kuin mainoksissakin. Ja näinkin katsoin muutaman mainoksen ihan selvästi siellä oli tämä sama. Eikä mun oma tuntu enää samalla tavalla huuta. En mä voi kyllä huutaakaan, jos varsinkin on lasten kanssa, niin joku aina sanoo, että isi, älä viitti. Eikä se oikeinkaan. Aina, katsokaa nyt! Siihen kukaan sitä halua, että joku on koko aika semmoisena omana tuntuna siellä kotona. Vaan se omatunto pitäisi olla omassa sydämessä, ja sitä ei ohjaa oikein mikään muu kuin Jumalan sana. Se, että mä voisin ruokkia Jumalan sanalla mun sydäntäni jatkuvasti. Se pitää mun oman tuntoni hereillä. Kerran vaikuneimmankin ihmisen omatunto puhuu varmasti totta, kerran Jumalan tuomiolla. Siellä se osoittaa armottomalla tavalla ihmisen syylliseksi Jumalan edessä, ja kaikki muut äänet on vaiennettu ja omatunto puhuu selvää kieltä. Se on merkillistä, miten Raamatun mukaan meidän oman tunnonkin ja meidän elämämme asiat on tallennettu taivaassa. Ja siellä meidän sydämemme myötä todistaa kaiken, mikä siellä näytetään. Ja siellä omatunto on yksi tuomioperuste, ei armahdusperuste, vaan tuomioperuste. Vaikka olisi kuinka hyvä omatunto, se ei riitä kehän pelastamaan. Vielä. Paavali jätä tähän. Nappaako siitä. Jumala tuomitsee Kristuksen mukaan.
Sinä päivänä, jona Jumala on tuomitseva ihmisten salaisuudet Kristuksen Jeesuksen kautta minun evankeliumini mukaan. Kristus on tuomari. Apostolien teoissa sanotaan, hän käski meidän saarnata kansalle ja todistaa, että hän on se, jonka Jumala on asettanut elävien ja kuolleiden tuomariksi. Kristus on luoja, Kristus on sovittaja ja Kristus on tuomari. Hänen edessään me kerran seisomme. Jos uskomme Jeesukseen, me olemme hänen edessään Kristuksen tuomioistuimella, jossa ei lueta kadotustuomiota, koska me olemme turvautuneet Kristukseen, vaan siinä koetellaan meidän elämämme, minkä varaa me olemme rakentaneet, puusta, heinistä vai oljista vai kullasta, hopeasta, jalokivistä. Mutta sitten, jos emme usko Jeesukseen, me olemme viimeisellä suurella tuomioistuimella, missä tuomitaan tekojen mukaan. Ja siellä Jeesus on tuomarina. Kun mä katson Kristuksen tuomioistuimella, kun mä katson tuomarini silmiin, minä näen Kristuksen kasvot siellä. Saman Jeesuksen, joka on sovittanut mun syntini ja sanoo, poikani, tule ikuiseen eloon, ikuiseen iloon. Mutta viimeisellä tuomiolla, missä tuomitaan ei-kristityt, jotka eivät ole uskoneet Jeesukseen, siellä ei ole enää ketään, joka voisi heidän edestään sanoa, että minä maksan tämän. Jeesus on se mittapuu, jonka perusteella ihmiset tuomitaan. Ja evankeliumilla tarkoitetaan tässä koko Jumalan pelastussuunnitelmaa, myös lakia. Paavali ei kuitenkaan vieläkään ryhdy selittämään tarkemmin armon evankeliumia, koska sen vuoro on vasta seuraavassa luvussa. Voi kun olisi jo nyt. Minun evankeliumin mukaan tarkoittaneen yksinkertaisesti sitä, että Paavali julisti evankeliumin Jumalan tahtomalla tavalla. Evankeliumia ei saa muuttaa, ei siksi, että se on Paavali julistamaa, vaan koska Jumala antoi sen Paavalinkin julistettavaksi. Yhteenvetona näistä jakeista, toisessa luvussa jakeista 1-16, on sanottava, että on kaksi pelastustietä. On oikeasti olemassa kaksi pelastustietä. Se, että pidä laki 100-prosenttisesti, niin Mooseksen laki, tai jos olet pakana, luonnollinen laki, kaikki se, mitä omatunto sanoo ja mitä luomakuntakin huutaa, pidä se 100-prosenttisesti ja hakeudu sen myötä Jumalan luokse, niin sinä pelastut. Tai sitten usko evankeliumi 100-prosenttisesti. Koska me emme pysty pitämään Mooseksen lakia, emmekä luonnollistakaan lakia millä 100-prosenttisesti, niin meillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin uskoa evankeliumi 100-prosenttisesti. Jumala sanoo, että se pelastaa ihmisen. Paavali puhuu tässä toisessa luvussa tuomioperusteista, ei pelastusperusteista. Ja tämä sama pelastustie, usko Jeesukseen 100-prosenttisesti, se koskee niin juutalaisia kuin pakanoitakin. Juutalaisilla ei ole mitään muuta pelastustietä kuin uskoa vain Jeesukseen, Jeesuksen sovitustyöhön. Se sama pelastustie on myös meillä pakanoilla. Meitä ei pelasta se, mitä pappi on sanonut, tai pastori on sanonut, tai saarnamies on sanonut, tai sukulaiset on sanonut, tai joku muu, vaan mitä Jeesus on sanonut ja tehnyt Golgatan keskimmäisellä ristillä. Mä ajattelin, että tässä vaiheessa voitaisiin pitää pieni voimistelupaussi. Ihan sen takia, että mä tiedän, että tämä on pitkä opetus. Samalla lailla kuin viimeksi. Kaiken järjen mukaan nyt pitäisi löytää aamen, mutta ihan kokonaisuuden kannalta me ei päästä tätä lävitse. Tätä roomalaiskirjettä, jos ei oteta vähän pitempään, niin nyt on hyvä mahdollisuus lähteä kotiin, jos haluaa, 20 minuuttia vielä suurin piirtein mentäisi. Nostaa ylös. Nostaa varpaille.
voi pitää tukea jostain, jos... Ja sitten, kun varpailla ollaan, niin oikein korkealle kädet. Ja sitten kädet sivukautta alas. Voi, ei tarvitse olla varpailla. Voi olla ihan kantapäällä. Uudestaan kädet ylös. Ja oikein kaukaa sivukautta alas. Ja sitten laitetaan kädet tänne niin kauaksi, kun ne menee suorassa 90%. Sitten tuodaan se tähän eteen venyttämällä niin korkealle kuin saadaan. Ja uudestaan sivulle hitaasti, niin että lapaluut menee yhteen ja sitten uudestaan eteen. Noin. Ja sitten vähän heilutetaan ja nyt voi istua alas. Mä oon ruvennut käymään jumpassa joka viikko aina tiistaisin, siellä on hyviä liikkeitä. Kutsutaan sitä äijäjumpaksi, suosittelen työväenopiston kurssia. Mennään vielä sitten tähän uskonnolliseen ihmiseen ilman puolustusta. Paavali siis vetää maton ensiksi pakanoiden alta, sitten tavallisen kunnon virtasen alta ja sitten hyvin uskonnollisen virtasen alta. Millainen on uskonnollinen ihminen? Uskonnollinen ihminen pyrkii kelpaamaan Jumalalle tai Jumalille miellyttämällä ja lepyttämällä häntä tai heitä. Jumalaa lepytetään. Uskonnolliselle ihmiselle muoto korvaa sisällön. Uskonnollisen riitin oikein suorittaminen takaa sen, että sisinkin on Jumalalle tai Jumalille otollinen. Eli tärkeintä ei ole se, että mitä mä ajattelen Jumalasta, vaan se, että mä suoritan sen riitin oikein. On se riitti sitten mikä tahansa. Monissa jumaluuksissa on mitä kummallisimpia riittejä. Uskonnolliselle ihmiselle lain kirjaimen täyttäminen on tärkeintä, ei niinkään lain hengen noudattaminen. Muodosta tulee sisältöä tärkeämpi. Ja usein puhutaan niin sanotusta muotojumalisuudesta, jolla tarkoitetaan sellaistakin kristillisyyttä, jossa yritetään kelvata Jumalalle suorittamalla kristillisiä riittejä. Oikein. Ja jos ne tekee oikein tai tarpeeksi usein, ja tarpeeksi usein, niin sitten Jumala hyväksyy minut. Vaikka mä nyt en sitten oikein uskoiskaan siihen riittiin. Uskonnollinen ihminen on semmoinen, että sillä ulkoisella tekemisellä voidaan korvata se sisäinen vakaumus. Totta kai siinä usein on myös vakaumusta mukana uskonnollisakin ihmisellä ilman muuta. Mutta se muoto tulee sisältöä tärkeämmäksi. Uskonnollisista ihmisistä tietysti juutalainen on paras esimerkki, koska Paavali tässä osoittaa sanansa nimenomaan juutalaiselle. Mutta jos sinä kutsut itseäsi juutalaiseksi ja luotat lakiin ja Jumala on sinun kerskauksesi ja sinä tunnet hänen tahtonsa ja opetettuna laissa tutkit mikä on parasta. Paavali osoitti nämä sanat ennen muuta juutalaisille, lakiin luottaville, hurskaille ihmisille, jotka ajattelivat Jumalan hyväksyvän heidät siksi, että he noudattivat Mooseksen lakia niin hyvin kuin ihminen pystyy. Kuitenkin nämä sanat sopii kaikkeen uskonnollisuuteen, jossa muodosta on tullut sisältöä tärkeämpi ja, tai ainakin oikea sisällön tae. Mulla on se oikea sisältö, jos mä suoritan riitin oikein. Ja no kristinuskossa on näitä riittejä esimerkiksi kaste, tai ehtoollinen, tai konfirmaatio, tai kristillinen avioliitto. Ne nyt ei virallisesti ole riittejä, mutta riitin kaltaisia. Ja suurin osa suomalaisia haluaa, että vielä suurin osa suomalaisia haluaa, että lapsi kastetaan. Mä muistan, kun mä kävin naapureiden lapsia kastamassa ja mulle tuli semmoinen olo, että mä oon nyt kyllä ihan klooni.
Ne on kastamassa ihmisiä, lupaamassa lapsen Jeesukselle. Ja sanon, että Jeesuksen sovitustyö riittää tälle lapselle koko elämän ajan. Teidän velvollisuutenne opettaa tuntemaan tämä lapsi. Opettaa tätä lasta tuntemaan se Jeesus, jolle hänet luvataan tänään. Mä tiesin, että kukaan ei opeta sitä lasta. Tiesin, että kaikki odottaa siinä kastetilanteessa sitä, että päästään vähän ottaa kuppia. Jos ei ole kahvia. Ja musta tultu sitä, että mä olen semmoinen rituaalin suorittaja. En mene sitä enempää, mutta semmoiset kokemukset mulla oli siinä tilanteessa. Ja mä ajattelin, että tämä ei ole oikein. Että suoritetaan rituaalia, kuitenkaan ei välitetä yhtään siitä sisällöstä. Eräs minulle läheinen ihminen mun veljen kasteen juhlassa sanoi, tai kun siellä oli isämeiden rukous, ei uskon tunnustus. Kaikki luettiin uskon tunnustus sitten siinä, ja mä tiesin, että suurin osa ei usko Jumalaan eikä Jeesukseen. Niin mä sanoin sitten tälle yhdelle sukulaisille, että uskot sä tuon, mitä sä sanoit? No en. No miksi sä sitten luet sen? No sitähän minä olen tässä miettinytkin. Rehellisyyttä sieltä löytyy. Se on uskonnollisuutta. Oikein ihan aidoimmillaan ja puhtaimmillaan. Jos verrataan juutalaista uskonnollisuutta ja lainausmerkeissä kristillistä tai kristillismielistä uskonnollisuutta toisiinsa, niin Paavali sanoi, että juutalaisella on se nimi, että hän on juutalainen. Hän luottaa lakiin, hän kerskaa Jumalasta, hän tuntee Jumalan tahdon, hän on opetettu laissa. Nyt tämmöinen kristillinen uskonnollisuus voi olla jopa herätyskristillinen uskonnollisuus. Nimi on uskovainen, olet mielestäsi raamatullinen, kerskaat uskosta, elät johdatuksessa mielestäsi, olet raamattukoulun käynyt, tunnustan. Niin on niissä paljon yhteyttä. Tällä haluan sanoa vain sitä, että tässä kohtaa meillä on kiusaa ajatella, että no juutalaiset on just tämmöisiä, no on just tämmöisiä. Se on just sitä uskonnollisuutta, mitä pitää karttaa, mutta se tulee kamalan lähelle, jos me ajattelemme, että muoto korvaa sisällön. Jos se, että mä oon pastori, mä oon raamatun opettaja ja mä oon kansanlähetyksessä ollut ja mä oon ollut satamaseurakunnassa ja mä oon nyt rukouksen talolla ja niin ei se ratkaise mitään. Ei mulle riitä mikään muu kuin Jeesus. Jeesuksen sovittuja. Se, että Jeesus on sovittanut mun synnit Golgatan ristillä. Kokonaan ja kaikki. Aamen. Aamen. Ensimmäinen aamen. Hyvä, kiitos. Mielenkiintoista on, että nämä ei ollut suinkaan etuoikeuksien juutalaisilla, vaan ne oli vastuita. Paavali palaa siihen toisessa luvussa, jakeessa 24. Mutta sitten hän jatkaa näin. Ja luulet kykeneväsi olemaan sokeain taluttaja, pimeydessä olevien valkeus, ymmärtämättömien kasvattaja, alaikäisten opettaja, sinulla kun laissa on tiedon ja totuuden vuoro. Ja sokean taluttaja, juutalainen oli oppinut, että kaikki muut kansat ovat sokeita ja tarvitsivat taluttajaa Jumalan luokse. Ja tästä huolimatta he eivät halunneet taluttaa sokeita Jumalan luokse. Pimeydessä olevien valkeus, juutalaiselle laki oli Jumalan antama valo, jota ilman kaikki kansat joutuisivat ikuiseen pimeyteen. Ja tästä huolimatta he pitivät lain valon itsellään, eivätkä julistaneet sitä maailmaa. Ymmärtämättömien kasvattaja. Juutalaisille oli opetettu, että laki teki heistä viisaita. Tästä huolimatta he tyhmyydessään yrpistyivät. Alaikäisten opettaja, pakanakansat olivat kuin lapsia, joita piti kasvattaa, mikä tosin sitten unohtui kansojen aikojen saatossa. Tämä kaikki oli lahjoitettu juutalaisille lain tuntemisen kautta. Mooseksen laki oli tuo valo,
jonka piti tehdä kansasta viisaan oppaan muille kansoille. Kaikki nämä olivat juutalaisten rappien käyttämiä titteleitä juutalaisen kansan erityiskutsusta kansojen joukossa. Juutalainen kerskasi näistä, mutta ei nähnyt sokeutta. Nyt kristillinen seurakunta on kutsuttu Jumalan valoksi tämän ajan kansojen keskelle. Meidän valomme on evankeliumi Kristuksessa. Meidätkin on kutsuttu taluttamaan sokeita Jeesuksen luo. Mekin saatamme laiminlyödä kutsumuksemme, tehdä siitä etuoikeutemme ja tuomita niitä, jotka on pimeydessä. Kiusaus siihen on olemassa. Sokeat taluttajat, sokeain taluttaja ja sokeat taluttajat. Niin sinäkö, joka toista opetat, et itseäsi opeta, joka julistat, ettei saa varastaa, itse varastat, tämä on nyt juutalaisille kirjoitettu. Joka sanot, ettei saa tehdä huorin, itse teet huorin. Joka kauhistut epäjumalia, kuitenkin olet temppelin ryöstäjä. Joka laista kerskaat, häväiset lain rikkomisella Jumalaa. Sillä teidän tähtenne Jumalan nimi tulee pilkatuksi pakanain seassa, niin kuin kirjoitettu on. Myös uskonnollinen ihminen, samoin kuin moraalinen ihminen, vaatii toisilta enemmän kuin itseltään. Hän on armoton muita kohtaan, mutta yllättävän armollinen itselleen. Ja myös uskonnollinen ihminen on mestari löytämään kiertoteitä. Esimerkiksi juutalaiset sapattisäännöt. Kuinka moni teistä on käynyt Israelissa? Kaikki melkein. Ei tarvitse mennä sinne. Taivaaseen pääsee ilman Israelissakin käymistä, ehdottomasti. Ja sitä paitsi se on kallista ystiin. Mutta mä oon käynyt siellä muutaman kerran ensin opiskelemassa ja sitten matkaryhmän kanssa pari kertaa. Ja mua innostaa yksi erityinen asia tässä juutalaisessa farisealaisuudessa. Tämä on semmoinen kuin sapattihissi. Hotelleissa, jossa on paljon on pakana kristittyjä, joilta otetaan mielellään rahat pois, mutta siellä on hyvä palvelu usein. Niin siellä on usein kaksi hissiä. Jo toinen on pakanoita varten ja toinen on juutalaisia varten. Erityisesti sapattina, joka alkaa perjantaina kello 18 ja päättyy lauantaina kello 18. Ja siinä hotellissa, missä me viimeksi oltiin, niin siellä oli sapattihissi. Pakanoiden hissi toimi ihan normaalisti sapattinakin. Kun paino nappia, niin voi mennä ylös ja alas, voi laittaa mihin kerrokseen halusi. Mutta sapattihissi ei toiminut niin, koska juutalainen laki kieltää tulen tekemisen, niin myöskään sähköä ei saa käynnistää tai sytyttää. Ja sen takia sapattihississä ei voi painaa nappia, vaan se hissi pysähtyi automaattisesti jokaisen kerroksen kohdalla. Totta kai me mentiin sitten sinne sillä hissillä, se täytyy kokea, että mitä on sapattihissillä kulkeminen. Mä ajattelin, että voi hyvänen aika. Tämä on yksi tapa kiertää se laki. Ja niin pitää se laki ulkoisesti, mutta sydän ei kyllä ollenkaan mukana. Sitten siellä oli me petyttiin kauheasti, että me ei saatu kahvia eikä teetä sitten illalla. Siitä ne pitivät huolen, että ne eivät laittaneet sitä kahviautomaattia päälle. Eikä myöskään pakanat saanut laittaa sitä päälle. Mutta sapattihissillä voi kulkea. Tämä on musta hyvä esimerkki aidosta farisealaisuudesta. Mä kierrän sen lain jollain tavalla, kun mä voin sanoa, että kyllä mä noudatan sitä lakia. Ja tämän farisealaisuuden tähden monet ovat loukkaantuneet mielessään myös, paitsi juutalaisia, myös Jumalaa. Jos Jumalan uskomat on noin kaksinaamaisia, eikä Jumala tee mitään, niin millainen hän oikein on? Kamalaa on ajatella, mitä he ajattelevat kristitystä, joka pitää kyllä kristillisen ulkomuodon tai kuoren, mutta sisällä sitten toimii uskoa vastaan.
Kyllä sekin tulee aika lähelle. Juutalaisen kansan heikkouksia ja syntien tähden monet kansat on aikojen saatossa pilkanneet Jumalaa. Vaikka vastuu tietysti on pilkkaajilla itsellään. Myös kristitty on kiusattu tottumaan niin Jumalan armoon, ettei näe omaa farisealaisuuttaan. Vähitellen löytyy kiertoteita ajatella, että kyllä Jumala minun kohdallani tämän ja tämän ja tämän hyväksyy, kun minä kuitenkin teen tätä ja tätä. Ihan sama kuin moraalisen ihmisen kohdalla. Ja voimakas kritiikki voi toimia usein myös syyllisyyden kompensoijana. Mitä vaikeampi asia uskovalle on itselleen, niin sitä rajummin hän saattaa tuomita sen toisen elämässä. Ja tästä on esimerkkiä, huonoja esimerkkejä saarnamiehet, jotka onkin esimerkiksi yksi saarnamies tai kaksikin saarnamiestä, joka on kiivaillut puhtaan elämän puolesta ja voimakkaasti tuominut jonkun seksuaalirikoksen ja siihen syyllistyneen, jäädäkseen kiinni muutaman vuoden päässä ihan samanlaisesta tai vieläkin rajummasta synnistä. Ja kyllä tämä osataan, koska ihminen on sama, vaikka sen poissa paistaisi. Siinä ei auta mitään muuta kuin Jeesuksen veri. En mä voi olla puhumatta sitä kolmannesta luvusta. Ulkoinen merkki ja sisäinen todellisuus. Ympärileikkaus on kyllä, tämä itse asiassa muistaakseni viimeinen Raamatun paikka, joo. Ympärileikkaus kyllä on hyödyllinen juutalainen riitti, jos sinä lakia noudatat. Mutta jos olet lain rikkoja, niin sinun ympärileikkauksesi on tullut ympärileikkaamattomuudeksi. Jos siis ympärileikkaamaton noudattaa lainsäädöksiä, eikö hänen ympärileikkaamattomuutensa ole luettava ympärileikkaukseksi? Ja luonnostaan ympärileikkaamaton, joka täyttää lain, on tuomitseva sinut, joka lain kirjaaminesi ja ympärileikkauksinesi olet lain rikkoja. Sillä ei se ole juutalainen, joka vain ulkoisesti on juutalainen, eikä ympärileikkaus se, joka ulkonaisesti lihassa tapahtuu, vaan se on juutalainen, joka on sisällisesti juutalainen, ja oikea ympärileikkaus on sydämen ympärileikkaus hengessä, ei kirjaimessa. Ja hän saa kiitoksensa, ei ihmisiltä, vaan Jumalalta. Näissä jakeissa Paavali pudottaa pommin uskonnollisen juutalaisen niskaan. Ja sanoo, että ulkoisesta juutalaisuudesta ei ole mitään hyötyä, jos et sä turvaa Jumalan vanhurskauteen Kristuksessa. Mitä? Nyt Paavali menetti kyllä. Me ollaan kestetty sua tähän asti, mutta tää on jo liikaa. Sanot sä, että meidän juutalaisuudesta ei ole mitään hyötyä. Vastahan sä oot kirjoittanut tähän, että me ollaan pakanoiden oppaita ja sokean taluttajia. Ja nyt sä sanot, että ulkoisesta juutalaisuudesta ei ole mitään hyötyä. Tämä oli niin iso asia kuin vain kuvitella voi. Ympärileikkaus annettiin ulkoiseksi merkiksi sisäisestä todellisuudesta. Käytännössä tällä riitillä, ympärileikkauksella, oli myös terveyttä kohentava vaikutus. Esimerkiksi juutalaisilla naisilla on tilastojen mukaan havaittu kohdun kaulan syöpää vähemmän kuin muilla. Ympärileikkaus kuvasi sisäistä puhtautta. Juutalaisen sydän piti olla ympärileikattu ja puhdas Jumalan edessä. Ympärileikkaus nimenomaan oli puhtauden vertauskuva. Merkillä on merkitystä silloin, kun sitä vastaa sisäinen todellisuus. Ajan myötä ulkoinen merkki korvasi sisäisen todellisuuden. Ja he opettivat, että jos olet ympärileikattu, olet Jumalan kansan jäsen, uskot hänen tai et. Tai on sun suhteen sitten mitä tahansa. Tärkeintä ei kuitenkaan ole itse merkki, vaan sen sisältö. Paavali opetti, että pakanakin saattoi olla Jumalalle otollinen, jos uskoi Jeesukseen, vaikka ei ollutkaan saanut liiton merkkiä.
ympärileikkausta. Jeesukseen uskova pakana on todellinen juutalainen, samalla tavalla kuin Jeesukseen uskova juutalainen. Yksi opettaja sanoi minusta oikein hyvin, että me olemme Jeesuksen uskoessamme juutalaisia isolla jiillä. Sen mukaan mitä Paavali tässä sanoi. Jos me uskomme Jeesukseen, lupaukseen Jeesuksesta, koko vanhan testamentin lupaukseen, me olemme juutalaisia. Ja juutalainen kansa on juutalaisia pienellä jiillä. Jeesukseen uskova pakana on todellinen juutalainen. Samalla tavalla kuin Jeesukseen uskova juutalainen. Mikään ulkoinen merkki ei ole tae oikeasta suhteesta Jumalan kanssa. Mutta se voi olla auttamassa muistamaan, että mitä meillä on Jumalassa. Nyt kristillisessä seurakunnassakin saattaa Jumalan antamasta ulkoisesta merkistä tulla tärkeämpi kuin itse Jumalasta. Esimerkiksi kristillinen kaste ei hyödytä ihmistä lainkaan, ellei hän usko siihen Jeesukseen, jonka yhteyteen hänet on kasteessa kutsuttu. Kristilliseen kasteeseen liittyy vedestä ja hengestä syntyminen. Vedellä kastaminen ja hengellä kastaminen sitten uskoon tulon yhteydessä, niin mä ymmärrän. Kun herätys laimenee seurakunnassa, kasvaa ulkoisten merkkien korostus. Kun ihmisen suhde Jumalaan kylmenee, kristillisten merkkien ja symbolien merkitys kasvaa. Ja vähitellen esimerkiksi armon välineistä voi tulla tärkeämpi kuin itse armon antajasta. Ja esimerkiksi kun viittaan naapurin lapsen kastamiseen, semmoisessa tilanteessahan se on se, me ollaan suomalaisia, niin meillä kastetaan lapsia, silloin kutsutaan sukua paikalle ja silloin vähän irrotellaan sitten samalla, mutta ei puhutakaan kasteista, vaan nimen antamistilaisuudesta. Mutta se on kuitenkin, se kun kuuluu, niin se tehdään. Vanhassa testamentissa on yksi esine nimeltä Nehustan. Toinen kuningasten kirja 18 jae 4 sanoo näin: Hiskia poisti uhrikukkulat, murskasi patsaan, hakkasi maahan asera karsikon ja löi palasiksi vaskikäärmeen, jonka Mooses oli tehnyt. Sillä niihin aikoihin asti israelaiset olivat polttaneet uhreja sille, sitä kutsuttiin nimellä Nehustan. Eli tuosta pronssisesta käärmestä, jonka kautta Jumala oli armahtanut kansaa erämaassa niin, että paljon kansaa oli pelastunut. Kun tuli myrkkykäärmeitä kansan synnin tähden, niin Mooses sai käskyn laittaa tangon nokkaan korkealle pronssisen käärmeen. Ja joka katsoi siihen käärmeeseen, ne myrkkykäärmeen puremat eivät tappaneet ihmisiä. Ja Jeesus otti tämän esikuvaksi itsestään ja sanoi, että samalla tavalla kuin Mooses ylensi käärmeen erämaassa, samoin pitää ihmisen poika ylennettämän, että jokaisella, joka häneen uskoo, olisi iankaikkinen elämä. Nyt tuosta käärmeestä, jonka kautta Jumala oli armahtanut kansaa ja parantanut kansaa siellä erämaassa, nyt siitä tuli epäjumala. Sitä oli ruvettu palvomaan nimellä Nehustan. Ja palvonnan kohteena se vietteli kansaa pois oikeasta Jumalasta. Eli mistä tahansa asiasta, jota Jumala on käyttänyt meidän iäiseksi parhaaksi, voi tulla tämmöinen Nehusta, joka saa suuremman huomion kuin Jumala itse. Pari kysymystä tähän ihan loppuun. Ootko sinä kristitty nimeltä vai sydämeltä? Tai molemmilta. Ja toinen, turvatko sä tällä hetkellä Jeesukseen vai johonkin omaan tekemiseesi tai johonkin uskonnolliseen riittiin? Sinänsä hyvä. Meille ei riitä mikään muu kuin Jeesuksen sovitusta. Ja Paavali on nyt osoittanut, vetänyt pakanoiden alta maton ja moraalisen ihmisen alta maton ja uskonnollisen ihmisen alta maton, niin siinä on muunkin jalat mennyt samalla. Ellei olisi Jeesus. 3. luvussa ensi kerralla
paljon puhutaan. Mutta nyt. Ne on ihanimmat sanat, mitä Raamatussa voi olla. Sen pimeän lain keskelle, mitä Paavali on tässä maailmalla. Jos haluat olla hyvä, 100%, niin pelastu. Jos haluat päästä taivaaseen, usko 100% Jeesukseen, niin pelastu. Joo. Aha, sä näytit peukkoa. Rukoillaan yhdessä. Jeesus, me kiitetään sua siitä, että voidaksemme ymmärtää sinun suuruutesi, sinun rakkautesi, sinun uhrisi merkityksen ja suuruuden. Meidän täytyy nähdä se, mitä ihminen on. Herra, mä rukoilen sitä, että sä vedät maton pois semmoisen ihmisen alta, joka vielä luottaa itseensä. Joka kuvittelee, että sä armahdat jollakin erityisellä syyllä tätä ihmistä. Ja joka kuvittelee, että hän on toisia parempi. Herra, me kiitämme siitä, että sä asetat meidät samalle viivalle Jeesuksen sovintotyön edessä. Ja me saadaan armosta tänäkin iltana uskoa anteeksi kaikki syntimme, kaikki vääryytemme, kaikki fariseolaisuutemme, kaikki se, mistä oma tunto meitä soimaa. Mä Herra, rukoilen sitä erityisesti, että sä ohjaisit Jumalan sanalla meidän omatuntoni, minun omatuntoni ja meidän kaikkien omatunnon puhumaan oikein, niin että se ei olisi juovuksissa. Ai Jeesus, että se puhuisi oikein, että se voisi ilolla ja riemulla tehdä sitä, mitä sinä haluat ja ojentautua sun sanas mukaan. Jeesuksen nimessä, Herra, kiitetään sinua. Aamen.